Hei, maissilla on pitkät perinteet amerikkalaisessa keittiössä. Muun muassa maissileipä. Mutta toisin kuin amerikkalainen perinteinen maissileipä kohotetaan ruokasoodalla ja näin ollen pikaleipää. Me Leipomo Salosella päätimme antaa taikinalle aikaa, rakentaa makua ja rakennetta. Siitä syntyi New Orleans sekaleipä. Maissin makeutta ja aromaattisuutta on korostettu oikeanlaisella kiviarinauunipaistolla, jolloin pintaan saadaan ihanan karamellisoitunut kuori. Kuitenkin niin, että kuori on saatu pidettyä pehmeänä. Karamellisoidun kuoren kaveriksi on laitettu hauskasti rouskuvaa maissia, joka yhdessä todella pehmeän sisuksen kanssa tuo maukkaan kokonaisuuden. Tässä on meidän versiomme amerikkalaisesta maissileivästä. Tämä on New Orleans. Tervetuloa makujen maailmaan!